No niin, näyttäpä tunkkia. No niin, tämmönen ostettiin. Tämmönen pitäisi olla. Katsotaan mitä tulee. Paino ainakin on jo kaupassa näytti hyvältä, mutta ei tiedä mitä on paketissa. Melkoista jännitystä kelaatte. Jos ei olekaan tunkki. En tiedä. Katsotaanko vähän jotain statistiikkaa. 31,5 kiloa painoa. Kyllä mahtuu. Mä voisin ottaa sakset, jos sulla on se. 31,5 kiloa. Matto veti. Pahkon tunkki. Meillä on hyviä nämä työkalut. Tää ehkä vähän paremmin toimii. Laatupakkaus. Kannellinen. Tähän on hyvä. Se on oikeastaan pentulaa. Niin. Säilytettä sitä 10 Joo. Kyllä, kyllä. Ohjeet. Onko suomeksi? Katsotaanpa. Ohoho, This is löytyy tunkki. suomeksi, löytyy varoituksetkin. This is tunkki. You may die. Ohjeet on tietenkin kuvilla, koska ne on hyvin universaaleja. Nyt kiinnostaa, että onko niissä pyörissä kumipinoja. Tunkki. Oho. Niin kuin luvattua, pehmustettu. Se on melkein mitä tämä huomautaanko. Hei, eläpä. Kato. Tää on tämmönen kokuomisleikki. Mutta on hyvä reivata siinä meidän 40 sentin tilassa. Siinä Niin onkin. käydään autoja sen. Mukana. Sytykkeeksi. Tää on hieno. Täällä on kato vaseliinitkin. Tiiven maalata lakka siihen kanssa, että se pysyy hyvänä. Ei, tätähän kohdella niin kukkaa kämmenellä. Ohjeet on täälläkin, jos pistää ohjekirja hukkaan, koska kukka ei koskaan säilytä sitä. Joo, en ole käyttänyt pitkään tunkkia. Taas ohjelma. Ei niitä tarvinnut lukea, kun oli kuvia. 3 tonnia painaa Ai vissiin. ei suomentelisi kuva. Ota sitä vähän taempaa, niin ei musta ole mitään hyötyä. Ota sitä taempaa, mä näyttää tätä laajaa. Koska se sinä sitä. Oho, on liikkuu jouhasti. Joo. Integroitu kumitassu. Pitäisiköhän katsoa jotkut kokoamisohjeet. Niin tehdään aika valmis. Sielläkin oli vaseliini välissä. On kaikkialla vaseliini. Ei ole hitsisommaa tässä, eikä täällä. Ai niin. Miksi se oli se halvempi, niin hitsattu tuosta? No kaipa ne on pahkolla sun laskettu. Varmaan se on laskettu. Nohan on nätit hitsisommat. Toisikö ne meidän aikaisemmassa? Se on niitä nyt pellistä. Onko tää käyttänyt tekelällä lyhyemmällä? Valitettavasti ei. Mä näen, että tuossa on tommonen pää. Niin. Sitä voi käyttää sillä pelkästään. Oho. Täälläkin on vaseliini. Pitääköhän tämä olla tämä? Täällä on niinku vaseliinia on hierottu joka reikä. Tätä tuotti joku säilytysjuttu täällä. Niin onkin. Koska vaikka ne ohjeet on kuvilla, niin niitä ei katsota. Ei se nyt lähtenyt sieltä. Ai. Mä luulin, että sä otit sen. Katsotaanko ohjeet. Mä osaan. Katsotaan nyt niitä universaaleja kuvia. Miten täällä hoituu? Tää on oikein hieno. Täällä ei kerrota. Tää on valmiina tosi toimia.
Vai mitä Eetu? Tunkkia saavat käyttää vain koulutetut henkilöt. Eli Eetu. Hei, tämän pitäisi saada pois. Sitten on muistiinpanoja varten tämmönen. Näin. Voi laittaa semmosen niinku logikirja sitten. Maanantaina 13. tammikuuta nostin tunkilla jotain. Räpsähtää tuotais. Tämmöis ottaa sinne pahko helpdeskiin. Että nyt ei osaa. On sitten tunkki, mutta se ei toimi. Kyllä tehdään siis semmonen vääntelyhomma. Tällaisella. Niin, ne tosi pitkä. Mm. Sitten pahkolla ensi kerralla viisaampia ohjeet, miten tämä puretaan. Täytyy vähän tehdä täällä. Entä se on? Tää on niin hyvin. Oh. No. Sitä olisikin pitänyt painaa ehkä sinne. Niin. Samoin. Niin todennäköisesti olisi. Pitääköhän tämä laittaa tällä ruuvilla tänne väliin? Joo. No niin, nyt pumppaa. Ei kyllä nyt ei ole. Pitää kääntää sitä. No. Onpa kevyt. Eihän se ottaa. Käännä vasemmalle. Käy vasemmalle. Eikä se nyt vasemmalle kääntää. Satisfactory. Tällä heikolla. Mainitsivat. Oh yeah. Oh yeah. Tällainen kato. Hetki. Nyt pumppaa. Katsojat ja siellä laukeilee. Joo. Mä oon ihan tyytyväinen. Joo, tämä on hyvä. Ei ollut huono käyttörahalla. Ei.